Joo. Totta kai. Kamera siinä otassa, niin minä olen vastapuolella avapunaisena. Niin, nyt sä olet tuossa ideana. Kai me yksi Subaru-moottori saadaan sisään. Varo sit sitä lattiakynnystä. Tämähän on tämmönen lasten moottori. On. Juu, eiku vaan vetoi. Kyllä. Vittu, mulla on se paalus auki. Se paalus oli auki. Vittu, mulla jäättyy sormet. Vielä yksi motti. Saataskohan me kärri sisään? Sehän kertoo aika paljon, että mahtuu tästä. Ja kärri ja se mahtuu sisälle, niin... Voi. Kyllä. Siinä. Kokeillaan ihan varovasti. Kyllä se siihen mahtuu. Selvä. Ei mahu. Oota! Vielä ylhäällä me yritän tänään. Joo. Nyt sä oot mun kengän päällä. Tuonne tulee isot hyllyt. Tähän seinustolle tulee todennäköisesti nämä pöydät ja sitten työkaluseinät ja Pistokkeet on lähellä, niin saa latuilla tonne. Ja... Sitten varmaan tälle seinustolle me laitetaan sitten autot. Et sitten tää puoli jää sitten käyttöruuille. niin, et saa sitten tehtyä näitä ihan käyttöautojakin sisällä. Niin, kompura meillä tulee sitten. Tää koppi on sitten. Tää pitäis tulla meille niinku käyttöön. Kohan vuokraisäntä saa pitää tyhjennettyä. Tänne saa vaan sitten kompura ja noita romuja. Tuohon varmaan tehdään jonkun näköinen reikä, niin saadaan letku tohon. Joo. Paineilman Meillä on kato täällä paineilmalinjat. Eli meillä kulkee täällä paineilmat valmiina. Tuolta. Sitten tulee tuohon keskelle tulee paineilma täällä. Mulla rupeaa nyt akku näyttämään semmoista, että me lopettelee striimit ja eiköhän myökin lähetä kotiin. Joo, eiköhän tässä ole tälle panna tehty ihan. On meillä ääni. Hirveä humina ainakin. No well, fuck me. Mille pitää olla kompura tulla? Tällä pikkukärryllä. Tässä on pikkukärryllä. Pikkukärryllä, niin no joo. Täällä voisi olla vielä niinku yhdet valot täällä perällä. No niin! First personista. Ootellaan meidän insinööriä, että päästään aloittamaan. Näin ihan niinku olisi joku Bluetooth kun laittaa kiinni. Ja kun niissä itse on. The device is now connected. Tääkään nyt mikä ehkä paras valo on, mutta it's something. On tää nyt parempi kuin ei mitään. Vittu kun se on melkein pakko saada tuo hylly nyt rakennettua vaan, että saapi sinne romuut ja sitten pääsee näitä järkkeilemään. Nää on vaan nyt kaikki on vaan tälleen tässä, että... Niiden kallas vois nähdä täpin täällä haastaa. Niin. Ei kun Google-lasit. Ai niin ne! Kuuminta ja hittiä on Google-lasia tehdään. Tän pöydän jo tähän. Nyt kun näkee nuo autot sisällä, niin teillä on oikeesti ihan vitusti tilaa. Ennen kuin
Hyviä pointteja. Baby remember my name. Tää on se ammattimiehet tekee tällaista vaan. On kyllä. Vittu miten hieno kello. Tekaaspa nopea grilli ja käy hiilet, niin tuo makkarat. Perkele, se vielä voimavirta meillä joka paikka. Tuolla naapurissa pallogrilli käyvän lainamassa. Kyllä me äänestä, että me hommattaa siihen ihan oikeet levyt tällä kertaa. Mihin surkkaan tulee se meitsin baaritiski ja oluthana? Saat ite päättää, kun sehän lupasit sen kustantaa. Niin. Onko meillä saa? Ollaan edes yritetty tehdä jotain hyödyllistä tässä. Älä saatana, kun tulee kohta lommoja minun autoon. Voi voi. Se on melkein vaan. Melkein onhan tossa nyt niinku päästy aika pitkälle, että leikattu jo ensimmäinen laukku. Vähän vähintään 8 metriä. Onhan tuo ihan oikeesti niinku tehty. Make saa pitää tämmösen Monsterin energiajuoman. Ja Timolle on täällä tämmönen vihreä. Me otan tämmösen valmistuvan. Eli että kaikille on Monsterit, niin ei tule sille pahaa. Niin, no sitten. Tää vika tuli sitten niinku tähän. Helvetin hyvä, ei tullut tännekään puolen ylimässä. Ihan asu koulaukseen. Hyvä. Siellä on, kato meidän vatukassa. Ei oo vatua siinä, että se on toista puolelta. Saatako pimmetä kun mörön perässä sen? Kyllähän meillä varmaan olisi oikea penkki tuolla. Onkohan meillä täällä muuten A-pikkana meillä? Ai perkele, siellähän löytyy näitä. Tikka oli perkele Jartsaminen tonne. Oli Jartsala oli lainassa. Jartsala oli laidassa, meidän A-tikkat oli Chatti voi sitten muistutella, että muistattaa pallouttaa tuonne nuo meidän työkalut tuonne toiselle puolelle. Hei, löysin muuten yhden valon lisää. 27. Tossa on 30. Pyytää parempaa tuo Parksaa, niin mitä se Minski oikein öpäjät? Mikä on parempi kuin Parksani? Minski sanoo, että pyytää parempaa tuo Parksaa, niin kukas täällä? Ei oo parempia työvälineitä kuin Parkside. Arnoldi on kanssa sitä kumminkin. Arskakin on samaa mieltä meidän kanssa. Mitä tässä näkyy näitä romuja, niin hyllyllä. Mitä pitäisi tulla kyllä. Vaikka korvat teijät valmiiksi, niin taimilla ei osaa. Otetaan tarkenne kun vituuttaa tuo humina. Ryypää. Olipas vihasta. Toivottavasti ei ole oikeasti ketään timpuria ole kaahtamassa tätä. Ei tässä ole mitään saatana. Ei tässä talloa rakennettu. Helvetin hyvä. Ei tästä kohtaa. Niin, kato, helposti. Tämähän on täydellinen. Niin, vittu meitä epäillä. Kaikki on ihan... Niinhän toi jää. Kato. Mitä ei tulla, että täällä reunassa? Se on kyllä kahtomaan, että... Kyllä. Nuohan vois laittaa periaatteessa nuo peltikaapit seinälle. Niin toinen kato tuohon viereen.
On vaan näin rakennettu samalla. Näin. Tää on just Täydellinen. Tää tukkee mun kiveksiä mukaan tässä. Löytyy porakoneita, mutta akut on kaikki tyhjiä. Porakoneita on pöytä täällä. Niin joo. Tietysti onhan meillä... No eipä meillä oo sitäkään. Tässä ois. Onko siinä pussissa, jotta yksittäisiä saattaa olla? Onhan vielä. 3 tuntia. Meilläkin ruppee tässä kyllä pikkuhiljaa olemaan hyllyt valmiina. Jatketaan taas joskus. Hei hei. Miten tää tässä sammuu täältä?